Good luck. Defend the objective! Team, get ready for the next round. Easy read, easy read. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective. We've got the bomb. Tää on muuten varma, että jos voitan tän, niin... Please put. Ai ai ai, kun se tuli jalat. Tää? Search and destroy. Defend the objective. Lennä. Lennä nykäsen Matti, lennä, lennä nykäsen Matti. Switching sides. Lennä nykäsen Matti, lennä. Search and destroy. Nähän läpi. Destroy the objective! We got the bomb! Katota. Good job, team. Get ready for the next round. Run away, bitch. No, ei vie. 3-1. Tää. Minä. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective. Half time. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Tulee oo.
Ratkum kapeet. No mitä ei. Oliko tuolla? Mitä tää tekee? Tulee aalla. Oi jumalauta, just. That round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Lipas ärsyttävä. Switching sides. Ota se harri pois sieltä. Ota se harri pois sieltä. Destroy the objective. We got the bomb. No vaikka jonnekin muu. Oi! Team, get ready for the next round. Ups. Se näköjään tykkää olla tuolla. Grenade! Switch sides. Search and destroy. Defend the objective. Mitä? Et sä taas sitä peitä.
Bye bye. Please don't forfeit. Or dispute. Mission accomplished. Good work, Marines. Report score.